Anna. Hei. Hei vaan kaikille, täällä Pantikaisen yhdistymä. Ja tänään mä en ole mun huoneessa. Mä oon täällä. Niin tänään on se päivä, kun mä aloitan mun Fallout. Mä aloitan mun Fallout kausi 2. Ja siinä mä etin mun... Siinä kauas mä menen etti Aapo mun koiran kanssa. Myös löysin sieltä... Minkä mä myös löysin sieltä paikasta, kodista. Siinä kauas tulee olemaan veneitä. Tuolla. Ja myös mä tuun pystymään käyttämään oikeita kamoja, ei enää lelukamoja. Näitä. Ja ihan näitä. Ja jos et oo vielä nähnyt mun ekaa kautta, minkä nyt kattoo se ennen kuin katsotte mun uuden kauan. Tässä on panda. Nähdään kohta. Hei. Jos te haluu kuvaa tämmösiä ideoja ja hätää YouTubeen tai vaan näyttää kamerelle, niin käyttäkää Viva Video. Se löytyy Play-kaupasta. Hei.